Greenstar yhdistää ympäristövastuullisuuden, taloudellisen tehokkuuden ja asiakaslähtöisyyden. Ympäristövastuullisuus on monta asiaa, mutta ehkä keskeisin asia siinä on se meidän toimintakonsepti. Eli me myydään edullisesti huonetta, joka on vähintään yhtä hyvää kuin keskiverto hotellihuone markkinassa, mutta tyypillisesti se on monessa kaupungissa jopa parhaimmistoa. No sitten tämän lisäksi on paljon yksittäisiä asioita, joita voidaan nostaa, mutta käytännössä siinä on semmoinen punainen tai vihreä lanka ehkä on niin kuin kaikkien asioiden miettiminen ympäristön näkökulmasta ja vastuullisuuden näkökulmasta. Ja me mietitään ympäristövastuullisuutta, mutta toki niin kuin sosiaalinen vastuu ja muut ESG-alueet on keskeisiä meille myös, mutta korostuu ympäristöpuoli. Ja sitten tämä samainen huone, niin se tyypillisesti ja peruskonseptiin kuuluvasti, niin se on monikäyttöinen. Eli siellä on 2-3 vuodepaikkaa ja huone myydään samaan hintaan riippumatta siitä, että paljon siinä on asiakkaita, jolloin se on kilpailukykyisesti hinnoiteltu tai jopa todella kilpailukykyisesti hinnoiteltu. Ja tätä kautta meille tulee enemmän asiakkaita ja korkeampi käyttöaste hotellille. Ja sitten se perusajatus siinä toteutuu sitä kautta, että kun meillä on paljon asiakkaita per huone ja meidän hinnat on edulliset ja käyttöaste hotellissa on korkea, niin ympäristöjalanjälki niin on hyvinkin pieni sitten per asukas. Me pyritään viestimään ensinnäkin siitä, mitä me itse ollaan tehty. Eli lähtökohtaisesti jo Greenstarin valitseminen tyypilliseen, ehkä sanotaan perinteiseen hotellitoimijaan verrattuna, niin me halutaan viestiä siitä, että se on hyvä valinta. Eli paljon asioita on tehty pinnan alla, jotka ei sinänsä näy. Mutta se valinta on jo itsessään se ympäristöteko, meidän näkökulmasta ainakin. Että meille tullessaan tietää, että kaikkia asioita on ainakin pyritty miettimään. Mutta sitten toinen asia on tietysti se, että miten se asiakkaan kulku meidän kiinteistössä ja hotellikonseptissa, niin me pyritään mahdollistamaan semmoinen kestävällä tavalla toimiminen, oli se sitten kierrätystä tai ruoan laittamista meidän aamiaispisteissä tai vaikka lisäpalvelujen ostamista sen mukaan, mitä tarvitsee. Niin me pyritään tekemään se yksinkertaiseksi ja helpoksi asiakkaalle. Ja toki me pyritään viestimään niistä asioista, joita me itse tehdään, mutta samaan aikaan me ei myöskään haluta liikaa informaatiota tai se pitää olla hyvin pohdittuna, että mistä kaikesta kerrotaan. Että asia ei käynyt tavallaan itseään vastaan. En esimerkiksi itse haluaisi kuulla joka paikassa, miten pitää toimia, että se mua ärsyttäisi itseään, mutta pyritään kertomaan sillä tavalla, että se on positiivista ja vapaaehtoista ja lähtökohta on kuitenkin hyvä, että kiitos asiakkaalle siitä, kun on meille tullut. Se yksittäiset esimerkit tietysti, jos lähdetään siitä, että kun kiinteistöt on erilaisia ja niiden sijainti on erilainen, eli kaikki on tavallaan uniikkeja meidän 5 nykyisestä hotellista, niin jokaisen kohdalla lähestymiskulma on hiukan toinen, eli tehdään vaikka uudiskohdetta, minkälainen on Vaasassa ja Joensuussa, niin siellä ympäristövastuullisuus on sitä perusteellista suunnittelua sille kiinteistön käytölle, eli suunnitellaan juuri siihen konseptiin, mitä me ajatellaan Greenstarin olevan se kiinteistö. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että pyritään käyttämään esimerkiksi tilaa hyvin tehokkaasti. Eli mitään niin kuin turhaa neliötä siellä ei ole, koska turha neliö pitää siivota, lämmittää ja jonkun sen pitää maksaa. Ja tätä kautta, kun niitä ei ole, niin niistä ei myöskään tarvitse huonehinnassa maksaa. Toinen tehokkuuden elementti on esimerkiksi se, että me suunnitellaan meidän kylpyhuoneet. Eli meillä on valmiita kylpyhuone-elementtejä, joita me käytetään. Ne on suunniteltu juuri Greenstarin konseptia ajatellen. Ja siellä aina automaattisesti toteutuu sekä nopea rakentaminen, korkea rakentamisen laatu että niin kuin säännönmukaisuus, eli ne on kaikki samanlaisia. Ja silloin me tiedetään, että ne kuluttaa vähän vettä, asiakastyytyväisyys on niissä riittävän korkea ja ne on niin kuin meidän konseptin ja ilmeen mukaisia. Muita asioita sitten sanoisin, että kiinteistöstä jos puhutaan, on niin kuin sanotaan vaikka tässä, missä olemme tällä hetkellä Lahdessa, niin tämä on niin kuin alun perin kokoushotellina aloittanut elämänsä 90-luvulla ja siinä on paljon hyvää, mutta ihan suoraan Greenstariksi ei taivu. Ja me ollaan lähdetty ihan siitä, että me ollaan pari vuotta itse asiassa tehty työtä, että on käyty läpi, mistä tämä talo on tehty, minkälaista tekniikka on. Eksperttien kanssa on selvitetty ilmanvaihtokoneiden toimintaa,
kiinteistöohjausjärjestelmän toimintaa ja on pyritty mukauttamaan sitä meidän käyttöön sopivaksi. Ja oikeastaan niin kuin sinänsä niin kuin järkevillä kustannuksilla on päästy siihen, että noin 30–40% on saatu laskemaan energiakulutus kiinteistössä. Se on jo merkittävää ja vieläkin on varaa vähentää. Yksittäisistä asioista sitten tuo energiankulutus on tietysti tärkeä, se vaikuttaa hintaan ja se on ympäristöön merkittävä vaikutus. Kaikki meidän käyttämä energia on siis vihreätä lähtökohtaisesti, hiilidioksidineutraalia ja uusiutuvilla luonnonvaroilla toteutettua. Mutta tätäkin energiankulutusta niin me pyritään tietysti vähentämään. Periaatteessa jatketaan nykyisellä mallilla, eli me seurataan aikaa, mitä esimerkiksi vaikka päästökompensaatioihin, energiamuotojen valintaan, kierrätykseen, asiakaspolkuun, digitaalisuuteen, kaikki nämä, mitkä tulee, niin niiden kanssa pyritään aina ottaa käyttöön parhaita käytänteitä ja muuten jatkaa tämän peruskonseptin pohjalta uusissakin kohteissa.